Koajossa on Peugeot Drifter GT-lain varusteella. Ja se on suunniteltu tämmöiseksi seikkailuautoksi. Aloitetaan ulkonäöstä ja todetaan heti, että no, ei sitä oikein kauniiksi voi sanoa. Mutta keskitytään ihan muihin asioihin. Drifterissä on tylppä perä ja tylppä keula. Keulaan on saatu hieman tuommoista pientä ärhäkkyyttä tuollaisilla pienillä yksityiskohdilla. Ja se onkin tässä autossa minun mielestäni ulkopuolelta se kaikkein parhain osuus. Kun perä ja keula on tylppiä, se tarkoittaa parempaa hallittavuutta ahtaissa paikoissa. Oli sitten urbaani ympäristö tai maastossa. Maavaraa on myöskin korotettu normaalista. Takaovet on liukuovia, joten testataan pystyykö siitä kuin nopeasti pääsemään läpi. En kyllä rupea juoksemaan, mutta mennään nyt kuitenkin. No, ehkä henkilöauton läpi ei ihan noin lujaa mennä. Tavaratilaan saa tungettua 597 litraa tavaraa. Ja jos penkit vielä käännetään alas, niin sinne mahtuu 2126 litraa. Tavaratilan katossa on lentokonemainen säilytysluukku ja siihen pääsee käsiksi myös matkustamon puolelta. Tavaratila voidaan jakaa osastoihin. Pohjalevyn voi irroittaa ja siirtää vaikka tuohon puoliväliin, jolloin saadaan 2 erillistä tilaa. Liukuovien ansiosta tänne sisälle pääsee tosi helposti. Sen lisäksi liukuovi auttaa kaikissa ahtaissa parkkitiloissa, ettei sitä ovea tarvitse avata niin leveällä ja sitten yrittää ahtautua semmoisesta pienestä välistä. Nyt on isoa oviaukkoa. Penkki täällä on oikein mukava. Tämmönen pehmeä ja aikuisillekin tämmönen tukevan, ihan tänne loppuun asti ei tue, mutta tää on tämmönen, joo, kyllä tässä sopii matkustaa. Lisäksi täällä on tämmösiä pieniä erikoisuuksia, eli molemmille reunapaikoille on pöytä ja siinä on tommonen mukireikä sitten kanssa, missä juotavaa. On omat ilmaventtiilit, missä voi tuuletuksen nopeuttakin säätää ja sitten on USB, mistä voi ladata sitten mobiililaitetta vaikka. Isofix-kiinnikkeet on kaikissa 3 paikassa ja nämä kaikki 3 paikkaa on erillisiä, eli niitä voi taittaa ja nostaa sitten kaikkia ihan erikseen, eli saadaan sitten tää tämmöistä joustavuutta tuon tavaran kuljetukseen. Isofix-kiinnikkeet ne on piilotettu tämmöisen vetoketjun taakse. Eli silloin kun niitä ei tarvita, niin vetoketju kiinni, se on aivan tasainen ja se ei haittaa siellä yhtään. Mut sitten kun tarvitaan, nostetaan vetoketju ylös, niin Isofix lastenistuimen turvaistuimen voi työntää siitä sitten kiinni sinne turvarautaan. Eli varsin kätevä sekin. Täällä on myöskin lokeroita. Esimerkiksi täällä jalkojen alla on tommoset pikkulokerot, vähän niin kuin jotkut salakätköt. Eli sinne saa jotain pientä tavaraa. Sitten
maisemia pystyy täältä ihailemaan takaa hienosti tuosta lasikaton kautta. Ja sitten tässä on tämmönen tosi pitkulainen tämmönen valopalkki, jonka sitten tuolla katon ja sen välissä on tavallaan tämmönen hattuhylmäinen paikka, mihin ehkä voi sitten jotain laittaa kanssa. Mutta joka tapauksessa se tuo semmoista tunnelmavaloa aina pimeällä tänne. Tänne on semmonen hiukan vaalean sinisen sävyinen valo ja se on niin kuin aika kiva. Se tuo ehkä semmoista pientä lentokonemaista fiilinkiä tähän sisätiloihin. No, lokeroita on myöskin sitten täällä takana, on tommoset liukujutut ja sitten siihen samaan tilaan pääsee käsiksi myös sieltä tavaratilasta, kun avaa sen luukun. Täällä on itse asiassa paljon semmoisia yksityiskohtia, mitä ei edes tiedä mihin niitä käytetään. Täällä on vähän tämmönen vaateripustimen tapaiset paikat tuolla katon rajassa ja vaikka ja mitä. Uloskäynti on mun kanssa mukavaa. Pääsee näin helposti. Eli tässä on tosiaan kun nojatuolissa tai jopa valtaistuimessa istuisi. Tää on tämmönen aika tukeva, korkea selkänoja, pehmeä tämä päätuki tuolla. Ja tosiaan iCockpit Peugeotin oma tämä kojelautasuunnittelu, niin se on myöskin tässä. Ja siihen kuuluu myöskin tämä hyvin minimaalinen ratti, joka vaatii tottumista joka ikinen kerta, kun tulee jostain muusta merkistä tähän peukettiin, niin se tuntuu niin oudolta. Mutta ei se kestä se outous kauaa, eli siihen tottuu tosi äkkiä, koska tää on hyvä. Se ei ota täältä näin missään kohtaa jalkoihin kiinni. Ja sitten toisaalta sitten taas täällä yläasennossa, niin sun ei tarvitse niinku roikuttaa tai nostaa käsiä niin kauan ylös. Ja tää on oikeastaan tämmönen tietokoneen, konsolin, peliohjaimen, ratin kokoinen aika lailla. Ja tästä saa hyvän otteen. Siinä on tommoset vahvat muotoilut ja muutenkin. Siis tykkään tästä aina heti sitten sen tottumisen jälkeen. No tässä on hiukan nappeja ja sitten pari rullaa, millä voi sitten säätää, mitä esimerkiksi tuolla näkyy ja muutenkin. Takana täällä on läpät, eli kun tuosta heitetään M-stä manuaalivaihteet päälle tai semiautomaatit, niin täältä voi sitten keskittää 8 pykäläistä automaattia. 8-tuumainen näyttö siinä, niin siitä näkee tosi hienosti kaikenlaista. Siinä ei ole mitään se ei ole mitenkään sekavaa, eli se on aika simppeli ja selkeä. Eli täällä sivuilla on nappeja, mistä pääsee sitten soitintilaan tai navigointitilaan tai sitten mistä näitä asetuksia saa säätää. Asetuspuolellakin, niin siellä on aika vähän loppujen lopuksi mitä sä voit säätää. Sitten on näitä lokeroita, on tuolla ja tossa on mukiteline. Itse asiassa yritin täältä löytää kauheasti mukitelinettä jossain vaiheessa tai tuolta noin, mutta en löytänyt ja nyt sitten huomasin, että no tossahan se on. Ihan hyvä kyllä paikka siinä, mutta enpä sitten hoksannut siitä katsoa. Toisella puolella on sama juttu. On tuolla lokeroa ja sitten tosiaan nämä liukukannet tässä näin. Tää etumainen on niin syvä, että sinne mahtuu tommonen isompikin vissu tai limskapulo sitten. Mutta eipä siinä sitten sen enempää lähdetään liikkeelle. Eli napista käynnistetään. Tätä joutuu painamaan jonkun aikaa, eli se ei semmonen pieni painallus, se ei riitä. Niin kuin monessa muussa merkissä. Eli sitä joutuu painamaan jonkun aikaa. Se tietysti tommoset virhekosketukset sitten jää sillä pois. Ja tämä vaihteen valitsin, niin tässähän ei siis ole vaihdekeppiä, vaan tässä on tämmönen pyörösäädin, jota kääntämällä sitten valitaan, että mihin suuntaan halutaan mennä vai halutaanko pysyä paikallaan. Sähköinen käsijarru. Eli ylöspäin tulee käsijarru ja sitten työntämällä tai painamalla se sitten menee pois. Pistetään D:lle ja lähdetään liikkeelle. Tää on tää rifteri on tosi pehmeä ajettava. Se on silleen niin kuin, vaikka tässä nyt on 130 hevosvoimaa,
niin se päästetään ulos tosi tasaisesti, eli ilmeisesti käytetään sitten mahdollisimman suuria vaihteita. Mutta jos halutaan sitten päästää esimerkiksi ohi, niin kyllä sitä voimaa sieltä sitten löytyy. Mutta se päästetään silti hirmu semmoisesti niinku kuminauhamaisesti irti. Eli siinäkään ei saa aikaiseksi mitään semmoista nykäisyefektiä, kun lähdetään kiihdyttämään. Aiemmin taisin jo mainitakin, että mulle tulee semmoinen lentokonefiilis vähän tällä sisällä, kun varsinkin tämä tunnelmanvalaistus tässä tämä palkki, minkä niinku, se on vähän niinku lentokoneen toi tavarasäilö tai miksei sitten junan tai bussinkin, mutta junissa ei ole tämmöisiä hienoja valopalkkeja. No, kuopat ja tommoset, niin ne otetaan tosi pehmeästi vastaan ja mä luulen, että tää pieni korotus tohon maavaraankin, niin se auttaa siihen. Siinä saadaan sitten ehkä vähän pitemmät jouset asennettu sinne, niin se ottaa kuopat pehmeästi. Mut se, että kun mä oon nyt tän kanssa jonkun aikaa tässä ajellut, niin sen mä huomasin just, että tässä on niin kuin hirveän pieni kääntöympyrä. Siis että tää kääntyy U-käännöksenkin tosi pienessä tilassa. Sitten sen lisäksi, että kun tää on tämmönen tylppänokkainen ja tylppäperäinen, niin sitä tilaa tulee siitäkin. Eli se, kun kurkkaa tonne eteen ja katsoo mihin se auto loppuu, niin siihen se sit melkein oikeastaan loppuukin. Et tässä on kyllä peruutuskamera ja sitten noi tutkat eteen ja taakse. Eli siinä kohtaa kun mennään oikein lähelle jotain muuta, niin se kyllä hälyttää sitten ja näyttää tuossa visuaalisesti näytöllä sitten kans keltaista tai punaista riippuen kuin lähellä sitä estettä ollaan. Mut tarkoitan vaan, että ahtaisiin paikkoihin ja varsinkin niin kuin kaupungissakin, niin tää on tosi näppärä. Ulkoapäin tää on karun näköinen, että ei todellakaan voi kehua hirveän kauniiksi. Mutta oikeastaan siinä on varmasti menty sitten käytettävyys edellä. Ja yritetty sitten toki saada sit sen jälkeen niin semmoisilla pienillä yksityiskohdilla niin mahdollisimman paljon sit sitä tyyliäkin irti, mutta tavallaan jos lähdetään niinku pakettiautosta, tämmöisestä pienestä pakettiautosta liikkeelle, niin ei niitä mahdollisuuksia sitten kauheasti ole. Sitten semmonen asia vielä, mikä tekee tästä nimenomaan tommosen hyvän seikkailuauton, siis se tekee tästä myöskin hyvän road trip auton. Se, että tässä on lasia, iso lasipintaa joka puolella, niin täältä näkee tosi hyvin. Se, että näkee sen lisäksi, että täältä näkee ulos niin kuin ajaa, niin myöskin sitten maisemien kannalta. Ja se on siis sama juttu sekä täällä edessä, eli siis täältä näkee tosi paljon. Mutta sitten takapenkkiläiset sanoo ihan samaa, että sieltä näkee tosi hyvin. Eli siellä istutaan vähän normaalia korkeammalla ja sitten kun lasipintaa on joka paikassa, niin maisemia näkee todella hyvin. Tosiaan tässä penkissä kun tässä ajaa ja nojaa rennosti tänne taaksepäin, heittää toisen kyynärpään tohon ja toisen tänne ja pitää täältä kiinni, niin tää on oikein tämmöstä rentoa kyytiä, koska tää kulkee niin tasaisesti, et ei se tämmöisellä isolla tiellä niin paljon ohjailuja vaadi. Sellaista pikku sormikääntämistä vaan. Niin tän kanssa kyllä menis pitkään matkaakin oikein hyvin. Penkin pinta tässä on tavallaan, no se on pehmeetä, mutta se on kuitenkin tälleen niinku eurooppalaistyylisen napakka. Eli se ei ole niinku syvälle asti pehmeä. Taksikäyttöön tää auto on varmaan aivan loistava. 5 on paikat ja sit sen lisäksi toi on korkea toi tavaratila ja sen saa myöskin ton hattuhyllyn, sen saa laskutilaksi ja sen voi laittaa siihen puoliväliin. Eli tarkoittaa sitä, että painavat matkalaukut voi heittää sinne ihan alas ja sitten sen päälle saa vaikka tommosia urheilukassityyppisiä tai muita reppuja. Niin se lastattavuuskin on niinku paljon helpompaa ja mukavampaa sitten purkaa niitä laukkuja. Talvikäyttöä ajatellen
tässä koeajoautossa ei ole webastoa. Eli kun kylmänä lähdetään liikkeelle, niin se kestää aika kauan ennen kuin tää lämpee tää auto. Mutta sen jälkeen, tässä on ilmeisesti aika hyvät tiivisteet kuitenkin, koska sen jälkeen kun tän auton saa lämpimäksi, niin sen jälkeen tää onkin sitten tosi lämmin. Eli täällä on mukava ja täällä on tilavat tilat, niin happea riittää kuitenkin. Joku voisi ajatella tätä autoa vähän tämmöiseksi niinku bileautoksi, koska tässä on tosi hyvät kaiutinsysteemit. Niin kun laittaa musaa vähän kovempaa, niin tää on kuin pieni disko täällä sisällä sitten. Ja kun niitä kaiuttimia on sitten ripoteltu tänne ympäriinsä, ainakin tässä GT-Lineissa, niin se tosi hyvät soundit kyllä tulee. Eli toisin sanoen, kun vaan pääsee tästä karusta ulkokuoresta omassa mielessään eroon, niin täällä sisällähän on todella tyylikästä ja nättiä. Ja kun täällä on mukava istua, miellyttävää olla, mahtuu, eli tilaa löytyy, on tavarapaikkaa ja sitten tää on siis pehmeä, hyvä ajaa, niin mikäs siinä? Silloin tää vaikuttaa oikein hyvältä autolta.